edelleen kummia Somerolta, että Somerolla on uusi orkesteri. Kvintetti siellä harjoitteli ja heti, siis näin voin sanoa, että rakkautta ensisilmäyksellä, jos näin voitaisiin. Baddingin ääni on rakkautta ensisilmäyksellä tai ensikuulemalta. Huomasin heti, että tässäpä aivan poikkeuksellinen laulaja. En ole ikinä kuullut näin merkillistä ja hienoa ääntä. Vuotta myöhemmin nuori Rauli 18-vuotiaana, ei vielä 18-vuotiaan täyttäneenä, oli Jyväskylän kulttuuripäivillä järjestämässä valtavaa skandaalia. Kaikkein shokeraavin kappale Jenkka ulkosynnyttimistä. Mm. Minä lauloin, mitä nuoren aviomiehen on syytä muistaa. Kaksi mustaa maijaa tuli paikalle. Ilmoitin poliisille, että olen yksin vastuussa kaikesta. Ja sitten alkoivat kuulustelut. En edes putkaan päässyt, kun olin niin taitava puheissa. Ne tein tämän laulun alun perin Rauli Badding Somerilleen levytettäväksi. Ja hänpä lauloikin tämän teoksen nimeltään Ruma rakastaja orkesterin kira studiossa nauhalle. Mutta kun hän oli laulanut, niin hän kiesi minua julkaisemasta tätä teosta levyllä. Minä olin hyvin ihmeellisesti ja kysyin, miksi? Badding sanoi minulle, sinä tarkoitit minua tällä rumalla rakastajalla. Nyt kun hän on vainajoitunut, niin hän ei pysty estämään asioita. Ja niinpä tämä on Baddingin tällä Kaikki laulut -levyllä myös hänen erittäin hyvin tulkitsemanaan. Ja heti siellä niin tiskin alla kääri valmiiksi pussiin ja annettiin. Ja me tiettiin aivan hyvin, mistä on kysymys. Ja sitten onneton mies vihdoin kurkottuu pölyyn. Kortsuja. Joo, nyt mennään, levitetään laatikko auki. No, tässä on toinen aivan kauan. Pääkki, jotain merkkiä vaan. No niin, meidän pikkupoikien suuria riemuja siihen aikaan, kun saatiin nuoret miehet. Sexa impulso. Regas Lamondon, seksuaaliset mielijohteet hallitsevat maailmaa. Världen behärskas av sexuella infall.